Se, oikeastaan mä en tuntenut ketään muuta homoa. Et mulle tää nimenomaan oli pyrkimys löytää se ensimmäinen toinen homo. Tämä on semmoinen paikka, jossa mä noin 50 vuotta sitten oon käynyt viettämässä iltoja ja öitä etsimässä itselleni mies seuraa tai ystäviä. Olit sä itse tällä minkä ikäisenä sitten ekan kerran? 19-vuotiaana. Niin tää oli aika suosittu paikka niin kuin pälyillä. Että täällä sitä kruisaltiin sitten. Niin kuin osa oli tuolla pusikoissa ja puitten takana, mutta tää oli myös yksi paikka, missä niin kuin saattoi katsoa vähän kauemmaksi myös. Sitten vaikka tää paikka on ollut tietyllä tavalla turvallinen, niin ilmiönähän se ei ollut turvallinen. Ja siinä mielessä oli mahdollista joutua niin kuin väkivallan kohteeksi, eikä suuremmin voinut ilmoittaa siitä. 80-luvulla täällä ympäristössä liikkuu tämmöisiä niin kuin poika, mies, nuoria miehiä, semmoisia jengejä, joiden tehtävänä, tai jotka nimenomaan tuli siinä tarkoituksella erilaisilla niin kuin pampuilla varustettuna, ja että ne tulee hakkaa homoja tänne nimenomaan. Ja mulla on se mielikuva, että tuolta kalliolta on työnnetty alas joku mies, joka ei selvinnyt siitä enää. Sitten loukkaantui niin pahasti, että hän sitten myöhemmin kuoli. Ja sitten myöhemmin vielä selvisi, että yksi niistä, nimenomaan ehkä se jengin, mikä täällä kaikkein eniten pyöri, niin sen johtohahmo oli itse homoseksuaali. Koska nämä on, niin kuin aika moneen näihin liittyy semmoinen, että se ei ole vaan semmoinen tavallinen tappo jotain toinen hengiltä, vaan se on nimenomaan tämmöinen, niin kuin, sen täytynyt liittyä valtavaan semmoinen niin kuin viha sitä homoseksuaalihenkilöä kohtaan. Että yhdessä näistä uhreista, jonka kanssa mä oon itse asiassa aikanaan nuorena istunut tuolla kentällä, niin 10 vuotta myöhemmin hänet löydettiin kotoaan, niin hänessä oli 47 puukon iskuun. Ja vastaavia tapauksia niin oli melkein vuosittain siinä 80-luvun puolivälissä, että oikeastaan 3 mun tuntemaani henkilöä kuoli 80-luvulla tämmöisessä tilanteessa. Tietysti vähän pelotti tulla tänne mäellekin esimerkiksi ensimmäisen kerran, mutta toisaalta mä luulen, että nuorella ihmisellä on halu päästä ja vapautua. Että kuitenkin itsellä se muistikuva on siitä, että se oli semmoista vapautumisen aikaa, energisoitumisen aikaa. Ja hirveän tärkeetähän siinä oli löytää muita, ettei ole enää se yksin. Ja mä luulen, että edelleenkin nuorille on hirveän tärkeetä niin kuin löytää muita. Ihmisiä, joiden kanssa jakaa samanlaista kiinnostusta, samanlaista suuntautumista tai seksuaalista tai sukupuoleen liittyvää identiteettiä. Ja kyllä sillä vertaistuella niin kun on ollut valtava merkitys. Ja se on se vapauttava puoli, että mä en ole yksin. Ja musta ei ole mitään vikaa.